Tervetuloa tänne Alpeille, kiipeilyparatiisiin. Ja pahoittelut tuosta äänestä, se on nyt tämän osa tätä videon aihetta. Eli tällä videolla me käsitellään aihetta, kumpi on parempi? Paras vai paras mahdollinen tässä hetkessä? Ja toi ääni tuolla taustalla liittyy tähän ja nyt mielikuvaharjoitusta tee koko tämän videon ajan siitä, että annetaanko me toi video äänen häiritä tuolla vai olisiko parempi ollut, että jos olisi jättänytkin koko videon tekemättä. Paras tilanne olisi tietysti, että ei olisi tuota ääntä, mutta paras mahdollinen tässä nyt on se, että tehdään silti video. Ja ihanat kiipeilymaisemat täällä näin. Ja no niin, nyt mennään tähän asiaan. Eli siis ihan super mielenkiintoinen oivallus syntyi tässä nyt ja joka avaa niinku uusia ulottuvuuksia elämässä eteenpäin menemiseen. Eli kumpi on tärkeämpää? Paras vai paras mahdollinen tässä hetkessä? Otetaan esimerkiksi sijoitusmaailma. Nyt jumpataan esimerkkien kautta tätä näin ja sitten vielä työstään toivallusta tässä videolla. Eli otetaan vaikka sijoitusmaailma. Okei, Bitcoin on nyt about 50 000 euroa. Niin ajatteleks sä, että vitsi, se on jo 50 000 euroa, että olisi pitänyt olla silloin mukana, kun se oli vielä alle 1000 euroa ja muuta, että olisi voinut 50 kertaista varallisuuden. Vai ajatteleks niin, että hei, se on vasta 50 000 euroa, kohta se on 500 000 euroa, mä en vielä 10 kertaista. Tai tuplata, kohta se on 100 000. Mikä onkaan? Tai sit kun me ollaan suunnistuskisassa tai urheilusuorituksessa. Suunnistuskisassa vaikka, että ekalla rastille tulee koukku 15 sekuntia. Niin ajatteleks sä siinä vaiheessa, että ei vitsi, nyt se voitto meni. Ei voi enää voittaa. Vai ajatteleks sä niin, että hei, vielä pystyy olla mitaleilla tästä näin. Siistii. Tai vaikka, että aloittaa liikuntaharrastus, aloittaa juoksu, aloittaa se unelman toteuttaminen, niin kuin vielä oikeasti vielä ehtii. Tää on niin kuin ihan keskeistä elämässä. Sit se, että onko sulla se mitali kaulassa vai ne bitcoinit tai eurot siellä tilillä ja upea talo ja auto, niin silti sitäkin tärkeämpää on se kyky, mitä tästä oppii, että saat sen elämän momentumin liikkeelle, että toimii. Siis tää on mun mielipide. Sä saat valita itse ja laita kommentteihin, että kummasta sä tykkäät enemmän. Niin mun mielipide on se, että paras mahdollinen tässä hetkessä on se hyvä momentumin avaamiskeino. Eli kuinka me parhaalla mahdollisella tavalla tässä hetkessä saadaan momentumi auki. Vielä ehtii opetella tantrisia rakastelutaitoja, vielä ehtii aloittaa sen juoksukurssin, vielä ehtii pistää terveyden uudelle tasolle, vielä ehtii toteuttaa niitä unelmia, mitkä ne sun unelmat on, mitkä sua sytyttää, mikä sua on sytyttänyt lapsuudessa sille, että kaikki aika ja paikka unohtuu. Oikeesti. Vielä ehtii. Parasta nyt on toteuttaa sitä, mikä on parasta mahdollista tässä hetkessä. Yes. Sit se lähtee. Ja mikäli tykkäsit tästä videosta ja resonoi, niin klikkaile noita nappuloita tuolla tilaa. Ja hei, arvostan tosi paljon kommenttia. Tosi kiva kuulla sun mielipiteitä. Ja auttaa myös parhaalla mahdollisella tavalla tässä hetkessä muakin eteenpäin tällä matkalla ja näitä videoita, että saadaan tätä inspiroivaa elämän innostuksen mesitsiä tästä eteenpäin. Ja kerro myös kaverille, ja hei, nää seuraava video, se on moro. Ja kiitos, kun katsoit videon loppuun asti. Toivottavasti se herätti sussa uusia ajatuksia, se toivottavasti kosketti johonkin. Ja hei, mä oon täällä sua varten, mä oon tullut tänne palvelemaan. Saanko mä auttaa sua? Onko sulla joku tavoite, unelma, johon sä tarvit tukea, apua, keinoja, välineitä niihin pääsemiseksi? Mä kuljen sun rinnalla, tuen sua, pääse sun haaveisiin, tavoitteisiin, unelmiin. Ota rohkeasti yhteyttä, tuosta alhaalta löytyy linkki, siellä on nettisivuilla alalaidassa lomake, josta voit pistää viestiä. Mikä sun tavoite on, varataan sulle maksuton konsultaatioaika, tai ota jollain, millä tahansa kanavalla, pistä viestiä tai yhteyttä, niin vitsi. Mennään hei yhdessä uudelle tasolle, hei. Mahtavaa. Tsemppiä.